No niin, morjesta, se on Teri täällä pitkästä aikaa pelivideoiden parissa. Nyt jatkamme Donkey Kong Country Tropical Freezen pelaamista. Viime osassa pelasimme Seiya Breeze Coven, joka oli erittäin vittumainen. Ja nyt jatkamme Juicy Jungle. Ja menemme suoraan asiaan, eli Harvest Hazards Play Level. Kyllä. Ja mua kuumottaa, koska mä nyt vähän aikaa pelannut. Oikeastaan muuta kuin 3DS:llä Yoshi's New Islandia. Niin saas nähdä, mitä tästä tulee. Hienolta näyttää taas. Tän perinteisesti. Mitkä täällä on näppäimet? Okei. Okay. Joo. Onks täällä mitään? Ei. Täällä on vähän rummuta. Ei mitään. Jop. Älä vittu tuu tänne. Nyt mä heitin sen meneen, kun sitä on varmaan tarvinnut jo. Au. Banaaneja niin perkuleesti. Miten mä tänne pääsin? Hop. Vittu se tippuu kiveksi. Kiveksi. Voi. Vähän rankempaa huumoria. Pudottaaks toi ton päälle? No, toi syö niinku tosta. Ui! Ota tän. Ui vittu. Mihin tää pitää heittää? Help me! Where I'm going to... Vittu, sä otat tän sitten. No! Ei pyörähtänyt. Pala pelin pala. Mitäs mä saan kongi? Hiiiop! No! Ai, siinä ois ollut tommoset hyppymansikat. Ui! Mene! Huhhuh, tässä voi pysähtyä sen tässä välein. Mikä sieltä tuli? Sieltä tuli tynnyri saada. Mennään siihen. Salainen banaanitaso. No voi vittu, tää on tää erittäin vittumainen. Jop. Vittu, sinne jäi yksi banaani. Oi vittu. No en kyllä kerke kerää näitä. Parempi vaan tippuu ales. Let's go! Ei hemmetti, mä feilasin. Vittu, noin pudottaa paskaa alas. Jätkällä mansikka selässä. Dude. Let me bounce. Oho. Oi, älä kuole. Oi, paska. Jep. Siinä senkin pöllö. Patam. Checkpoint. Hetkonen, oliks täällä jotain? Eikä. Vittu mä yritin tehdä. Ja vaan äästi haisun näet. Vai mikä tuo? Haisumato. Oh, banaaneja. Ei näitä. Vittu. Mä otan Dixikong. Hop. Ja lisää näitä. Hei. Nyt mä tiedän, mitä pitää tehdä.
Vitun laiska Donkey Kongi. Noniin. Jop. Ihan sama. Huh. Mikä tuuli. Nyt mene. Noin. Eiks mä saa checkpointti oikeesti? Noin. Nice. Tus tänne näin. Noin, otettiin palapelin palanen oikein. Vittu. No just. Mitäs täs pitää tehdä? Okei. Mansikat, marjat vaihtuu, saatan. Hui! Paska. Hyppääks ja kuolet kummiski. Hop. Hei! Oh! Vittu mitä munkitusta. Vittu oikeesti. Mulla meni nyt 20 minuuttia tän yhden ekan tason menemisen. Hei! Nopeemmin. Tarvii sydämen taas tästä. Kuollut miljoona kertaa. Vitun kala. Nyt sä kuoli. Saatana, mä haluan ton kongin tuolla. No mulla on G. Noin. Kato, vittu mä pääsin kuolematta. Mitä vittua? No niin. Saatana, eka taso läpi. 22 minuuttia. Näin kaikki kirjaimet, saatana sentäs. Jumalauta, että kuoli monta kertaa. Huhhuh. Seuraava taso. Reckless Ride. Voi paska. Tämä on varmaan todella mielenkiintoinen. Siis mä veikkaan, että tässä mennään taas sillä kaivoskärryllä tai jollain. Ihan hullu vaikee. Ohuhu. Bam! Älä nyt vittu sano oikeesti, tällä mennään. Miten tätä ohjattiin? Ei vittu.
Tää ei oo yhtään vittu mukava. Mitä vittua? Mitä helvettiä oikeesti? Tää on niinku pelas jotain Flappy Birdia, saatana. Joo, runkkaamaan tota B-tä ja vittu. Se nousee aina ja tippuu ja... Hohohoho! Anno vaan, tää tuntuu, että tää on vaikeampi kuin Flappy Bird. Hohohoho! Vittu, ei se ton jälkeen jaksa nousta. Rasittavampaa tasoa on. Vittu, kun tässä joutuu keskittyä oikein kunnolla. Hoppista! En ota vittu kongia. Mitäs tää... Mitäs tässä menee alut matalaksi? Ylös. Sitten ales. Se ampuu vittu pingvihinejä. Sitten tulee niitä vittu ui saatana pöllöjä. Oho, checkpoint. Mitä? Onne. Saatana se söi mut. Tästä tarvii lisää sydämiä. Noi saatana sit kerätty hyvin. Hohoi. Checkpoint. Mitä helvettiä? No näette niinku välistä, joo. Ovet avautuu. Oho. Vittu. Miksi se laskee, kun mä painan B-tä? B-n pois. Pirun vaikea. Hop. Ihme koi vittu kuoli. Ehkä tässä pitää mennä vissiin aika matala. Joo. Tsukka tsukka tsukka. Mitä vittu? Haha, vittu pelle. Jes, pääsis mä tän läpitte. Pääsin saatan. Yes, yes, yes. Vittu, mä oon kova. Ei yhtään mitään. Ei paljon kiinnosta. Niin saatanan vaikea kenttä. Chamberin vaikea kenttä. Mennään seuraavaan tasoon. Mikä tää Fruity Factor? Hedelmätehdas. Nice, nice, nice. Oho, anteeksi röyhtäys. Uhuhuu, onks täällä mitään? Ei oo.
Let's do this. Mitä toi tekee? Vittu, tuota mä ainakin heit. Kuolit. Mikä toi on? Wow. Wow. Hiop. Pelkkä banaani. Mitä? Tule. Ei. Miten se menee tuolla? No. No, en minä viitti tuota. Joo, sun pitää olla se vitun melonin päällä, et. Melonitkin tappaa saata. Sling. Vittu oikeesti. Jääkö kirjaimet ottamaan? Paski aina. No vittu, minä hyppäsin. Naarstavia noin tulipöliä. Sydä, kiitos. Mitä vittu? Ui, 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 ui. Mitä helvettiä? Miten noista pitäis selvitä mukavia? Okei. Okay. No. Tuli lihatehdas tästä näin. No, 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 no. Ei perse, oikeesti. Saatanallinen vaikeus. Voi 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 voi. Hopp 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 hopp. Nyt pitää vaan vittu mennä. Jop, jop. Oho. No niin, nyt tuli se checkpointti. Hyppäsin, hyppäsin. Peli huijaa mua. Peli huijaa mua. No, no. Nyt äkkiä, kun mä oon vielä koodunut. No. Nyt jos mä kuolen ton kaloihin, niin vittu. Oho. Mitä vittua tässä pitää tehdä? Pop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 
Saatana, mikä... Mä haluun pois tästä tasosta. Oh, checkpoint. Checkpoint. Oh. Sling! Mitä vittua?
Bam! Aha, kuoles. Nyt on taas niinku kiire vaan. Oh, mene. Oi jumaliste. No, siinä oli onneksi checkpointti. Vittu, mulla on mennyt elämiä taas. Ei kun vittu, tässähän on tämmönen vaikee. Sling! Mitä vittu? Oi. No, ota se kiinni siitä. Bam! Haijaa! Vittu, rummuta! Jop! Oho, ei yhtään vittu vaikeempi sitten oo. Jaa. Jaha. Mä haluun pois. Jes, mä osuisin. Jes. Oo, kirjain. Ei haittaa yhtään. Ei jäänyt jumittaa. Vaikuttaa, että jäi viuu lagaamaan tai jotain. Din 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 din. Jaha, kärsostaa vähän eläimiä. Eläimiä lisää. Din din din. Din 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 din. Hei. Vittu. Red pallo. Niin paljon kuin mä saan. 31. Okei, mä noin paljon ostaa. Vasta 20. Kyllä. Radical Red. Exit a shop. Fight the good fight, Kong Bros. Stay primal. Tintin. Jaha. Panicky Paddles. Pelataan se. Sitten pistetään kahteen osaan tämä. Tämä... Mikä vittu tän saaren nimi oliko? En muista enää. Sanotaan vaikka Myrkky Island. Din din din. Let's do this. Banaani vaan. Hahaha. Oi vittu, tota ei voinut. Mitä? Mitä? Toi ei niinku vittu kuole. Mitä vittu, olen mä nyt johonkin mätään. Mene eteenpäin. Voisi ottaa Dixien. Mitä vittua? Älä nyt mene karkuun, saatana. No, nyt se meni karkuun. Käyn ottaa Kong, K-kirjaimen. Älä vittu syljä. Tää on vaikuttaa ihan OK-tasolta. Hei, unohtakaa mitä mä sanon. Oi. Mihin mun pitää mennä? Hyvin vittu tuolla. Hai. Ei vittu, mä oon mennä oikeesti täältä veden kautta. Älä saatana tuu tänne. Vittu, kuole paskia.
No vittu, mä oon kyyti. Näin. Ja ui saatan, huomannutko? Ei vissiin oo montaa. Tai onks tää niinku tokaviika? Tokaviika. Innostaa puhu. Tokavika. Toi. Saari. Sit saadaan päätettyä tääkin. Let's play. Tuntuu, että tääkin on kestänyt ikuisuuden. No, otas viimeinen. Noi, palapelin palanen sieltä tuli. Uhuhui. Hop. Noo. Mihinkään mä tätä tarviin? Tohon näköjään. Hoppopopopopopopop. Olisiko Cranky Kong ollu aika kätevä tässä? Mitäkään tapahtuu, kun... Mä menen tohon, kun pyörähtää. Tipuks mä vaan? Mä haluun tonne veteen. Hohohoho! Checkpoint. No, vähän hipas. Mihin vittu mä tänne heitän? Oho, ton. No voi vittu, mä tapoin nyt ton, kun mä olisin tarvinnut ton tonne alas. Voi paska, ai se tuli uudestaan. Ahaa. More bananas. No, osus nyt. Nohoi. Se ei tarvi kuin runkkaa P-tä vaan. Hyvin menee. Hiiu. Vittu. Somberi sieltä tulee. Ei nyt se. Just heilahti. Mihinkä mun pitää mennä? Tossa on toi veto. Hyijop. Joo, mun pitää mennä nyt takas tonne alas. Tohon pitäis heittää joku. Voi vittu, onpas vaikee muuten. Paskan vitus. No, oi helvetti oikeesti. Tää on ihan vitun kaava. Ei tuu miten. Fiu. Joo, tästä vaan ohitten. Ei tarvi kuolla ainakaan tuo. Ui vittu. Jop. Noi. Siis mitä vittu? Mä pitää mennä silloin, kun se lyö siihen. No voi vittu. Hohohohoho, vittu mikä tuuri. Vittu mikä tuuri. Anna mulle happea. Anna mulle Dixikon tai joku.
Voi paska. Tota mä yritinkin. Ilmaa, happea. Hoi! Vittu! Melkein osuu. Oh, happea. Happea. Voi vittu. Miksi on tommonen ärsyttävä pomppiva pallo? Checkpointi. Ei vittu. No! Päästä mut pois täältä. Yes! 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 Ihan saatana vaikeita tasoja. Jungle. Mä oon kuvitella, että vittu se viimeinen boss on varmaan ihan saatanan vaikea. Saatanan vaikea. Mutta joo. Me lopetellaan tähän. Eli meikälä on Teri ja me nähdään ensi jaksossa. Se on morjens!